Audin öljyvuotoa tässä yritän nyt selvittää. Oletetusti se on nokka-akselin tiivisteet tuolla takana. Sieltä valskaa. Olen tässä katsellut peileillä ja tuolla kameralla, mutta ei nyt ihan helposti päässyt sinne. Tällä peilillä, tällä teleskooppivartisella sitten pääsin sinne. Sen verran näkee, että kyllä siellä se kumitiiviste vähän sen näköinen on, että sitä voisi vuotaa, mutta varmuudenhan siitä saa sitten vasta, kun saa sen käyntiin tuossa ja hetken aikaa lämpiä ja öljyt notkistuu. Näkee sitten vuotaako se. Ja se nokka-akselin tiivistehän on suoraan tuossa pakosarjan lähdön päällä. Siitä sitten todennäköisesti tiputtelee tuohon ja käry on sitten melkoinen. Se tulee aina tuolta matkustamoonkin, sitä ei pysty niinku aika kamalaa ajaakin, kun kärryä koko ajan. Mutta täytyisi nyt saada ensin käyntiin tää. Mahtaako, ei varmaan lähde omin voimin taaskaan, niin Taas tulla nyt pois vielä sitä siksi aikaa. Ja saadaanko sitä kuvattua? Vuotaako se tosiaan sieltä oletetusta paikasta? En mä sitä rupea, jos se nyt siitä vuotaa, niin en nyt rupea sitä tekemään. Se on isompi homma. Ei saada sitten parempi ajankohta siihen. Sehän lähtikin omin avuin. Sitten latauspuolella on myös jotain outoa. Kuuli äänestäkin, että se niin lakkaa lataamasta tai tuleeko se joku rasitus, en tiedä. Jännite tippuu ainakin kauhean alas. Sitten taas nousee. Sitä tekee, mä oon tehnyt kyllä ennenkin. Silloin kun tää oli käytössä, niin se teki sitä aina hetken aikaa. Siinä on taas ihmettelemistä, mutta katsotaan nyt tuolla peilillä ensin,
se vielä kärjyötä nousi, mutta... Nyt osuu tuo aurinko sopivasti tuohon kohtaan, missä sitten kärry nousee. Nousee molemmin puolin. Ventilikopan tiivistethän mä tähän vaihdoin, mutta ei ne vuotanut. Tai on nekin ehkä vuotanut, mutta... Todennäköisin syy on vaan sitten se kumitötsä nokka-akselin päässä. Tuon paisuntaseilu on irti. Taas on ihan helpompaa.
niin kuin näkyy, niin karjo nousee. Ja näyttää vaan siltä, että se akselin pää ei sittenkään vuoda. Vaan että se tulisi tuosta kenttilikopan tiipisteen välissä sit kuitenkin. Kokeilin tällä pienemmällä pelillä vielä. Se on vielä iso. Mitähän se sitten vuotaa? Katsotaan. Saadaanko kameralla. Kuvattua. Tuossa. No. Ei tarkennut nyt, että tuosta selvästi on märkä. Täytyy kuivata sen ja katsoa, tulee se uudestaan märä. Tuolla on toi nukka-akseli päätötiimistä, niin ei se kyllä vuoda yhtään. Täytyy kiristää tätä mutteria vielä tuosta. Ennen kuin mä kiristän, niin mä kuivaan sen ja katsotaan sitten. Joo, mä tossa kiristelin venttiilikopat ja putsasin rasvat pois.
räkkäliinerillä ja en nyt kuumana, vaan annoin ensin jäähtyä ja käytin sillä tuossa nyt hierroksilla aika pitkään ja ainakin tää toinen puoli näyttää sitten, että siellä vielä oli tai onkin tuossa hyvin vuotoa. Tuosta kattuna uudestaan. Tää puoli kärryäkin siten. Ei ollenkaan niin pahasti enää. Tuolla puolella ei tule enää ollenkaan. Sillä ilmeisesti oli vanhoja öljyjä vielä. Tää vähän vielä kärryää. Tää välttämättä niin paha juttu ottaa enää kun kuilata tämän puolen joutuu vielä irrottaa. Ja laittaa tuota sitä kuuman kestävää tiivistä liimaa mukaan. Joo. Ei olla tässä mitään suurempaa tarvitse tehdä. Tää puoli on helpompi vaihtaa, että en mä sitä nyt tee vielä. Mä tuin muroida noin roskat pois tästä. Jos korvet on tuoda välillä tälleen kuivumaan. Mä oon jossain huomenna, mutta mä oon nyt imuruitten noin roskat pois tästä. Onpahan tää nyt selvitetty aika hyvin. Joo, ei tärjää enää nouse. Ei tarvitsisi oikeastaan painetteista tuolta takaa kaikki rasvoja. Sitten käytellä ja katsoa, mistä voisi hikoilla vielä. Tää on niin hemmetin ahdas joka paikasta, että mikään ei ole helppoa tiivistetä vaihdolla. No, onpahan nyt yksi ongelma melkeinpä selvitetty. Seuraavaksi pitäis toi lamppu kumpio hommata. Mä vielä aika sitä hommasta. Katsotaan nyt saatais ensi kesänä vaikka ajoon tää. Ehkä. Kyllä.